Tip, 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 tip. Joo. Antti, tutko käymään tuolla? Antti Arhamo. Joo. Minulla on erittäin surullisia uutisia. Vaimonne Hannele kuoli työtehtävissä viime yönä kello 1.36. Pasilan ratapihalla jäätyä junan alle. Ajaessaan takaa etsintä kuulutettua henkilöä. Tämä etsintä kuulutettu henkilö on saatu kiinni, mutta poliisi ei tässä vaiheessa tiedä, onko hänellä osuutta vaimonne kuolemaan. Onko mahdollisesti vaimonne Hannele juossut itse junan alle, vai onko mahdollisesti takaajettu mies työntänyt hänet junan alle? Mutta poliisi tutkii asiaa tiiviisti. Tässä vaiheessa on nämä tiedot, mitä voin teille nyt kertoa.